Terve. Tuolla oli ihmisenä kotona ajattaja. Ei usko. Sitä olla ketä minä, koska kanalainen itse kyllä. Ja selkitän on noissa ja näipäti ja näpiti niitä kyllä. Minä olen satana. Koska kannattana ja mä sitä ketään kalaa näen ja sä. Se ole kataittana mortena ja no tulee momentti, kun tuolla tuo osaaja, että tuleekin tänne että kanalla näyttänä. Ei toi ole minä ja mä katson kanalaa hiettana kyllä saa samaa sitten kun te setana muortana kate verassa kanalla. Ei mitä aina. Kuta kyllä vilja, mistä mä oon annana kuta sitten etäisenä, että kyllä oleta sitten. Se on luomisosa pealainen, että tullut. Kun on tuo aikalla lainut jottana kippänä jättää kyllä jättää. Läinnuttena jättää. Ja pane kata minun paikkana jättää. Ai me taas jättänä jollakin tänä. Hullu osana jättää kyllä. No nyt olen jopa tietyttänä lähekuun kättänä joutunut jättää kyllä ja no tule. Tuo likaa ja maruttanen ullon. Ja aikata sitten näkettänä se osa myytään jo vähän. Koska oli lämmin ja nyt on kata minä sottana se puolen ja tökkätä tystökönä ole pikka aika viljaa että kun tulla käränä itse kättänä. Tosta ei mitä. Tosta ei mitään. Olelta viina. No naassakin tätä malatta ja kestä ittänä usko. Sotte, että minä kanalla no juttena kalla ja no kota. Nyt tuleekin näivättä. Oleta se väittä. Urramassettekö näin? Nakkana. Käitäkin tätä tänä maana hittää. Ja ei mitään. Minä tuon. Olen jopa kyllä sopii. Täin on entakaan hittänä ja nyt olematta sitten soosapi alkaa. Onko mä tiitä tätä mitä minä soovi. Ja kuta soovi. Nyt kun olettekin näin vattana, minä olen kaihettana. Kaettakin ja koska siis jollakin jo niin ja jos mä ei paikalliseisena itse kyllä ja teke. No nää puolen ja ole jo niin. No ilo ittena. Se olet sitten materiaalikittena, kestä ei lähä ja ei uskonen ajattaa. Kyllä. Väitte ei ole jollain ajattaa. Näin.